Oikein hyvää lauantai-iltaa. Täältä Porista myös selostamosta. Pikkuhiljaa SKK valmiina alkamaan ja tämä lauantai-ilta saadaan toden teolla käyntiin. Ja heti päästään ylivoimaa testaamaan. Tosiaan studiossakin hieman kiinni otettiin ja Ässien tuosta erikoistilan pelaamisesta. Siitä on puhuttu. Virret lähettää sitä kiekon sinne sivuun ja ensimmäistä kertaa kiekko on maalissa. 6 sekuntia ehtii kulua tätä ylivoimaa, kun Ässä iskee ensimmäistä kertaa tässä ottelussa. Ja se on Joakim Rudin, joka iskee kauden 6. maalinsa. Viimeiseen 2 peliin kyllä Ässien tiivis puolustaminen on näkynyt. Kärpät teki 1 maalin, Ilves jätettiin 0. Barrah laukoi. Ohjaus tulee ja uusi ohjaus tulee. Ja siellä on hyvin maalilla sitten Graber, joka on hakemassa siellä maalia. 4:20, ensimmäistä 20 jäljellä. KK tulee, Dastuu viivassa, levitys. Andersson laukoo ja kilauttaa siinä rimaan. Lähellä käy vieraat 1-1 tasoitusta. Tällä kertaa rima on tiellä. Setänen on hieman hukata siellä kiekkoa ja saman tien S painaa jälleen vahvasti päätyyn. Ruuttu tulee keskelle laukoa. Setänen pomputtaa kiekkoja pyörimään ja sieltä se valuu tolpan ohi. 2-0 maali saman tien lähellä kotijoukkueelle. Dastuu hakee toiselta puolelta omiaan ja näin paine jää. Teräväistä haetaan toiselta puolelta Liedes, joka oli ennakkohaastattelussa tyytyväinen oman joukkueensa tilaan. Tulee siihen paikkaan. Laukaus jää kuitenkin hieman piippuun. 25 sekuntia vielä aikaa. Ratinen kiekossa vielä ehtii maalin värkätä tässä viivaan. Teräväinen lähtee sitten omaan nousuun, ei pysy Joensuun perässä ja sinne menee. Näin se maali tulee ja se on se klassinen pupukoppi maali. 12 sekuntia jää toista erää jäljelle, kun Eero Teräväinen tällä kauden 6. maalillaan ottelun 1-1. Muline on vahva työntekijä, Virret. Joka kuuluu näihin nuoriin pelaajiin, jotka myös laadukkaita harjoituksia täältä hakevat. Ja sitten kun hieno paikka tulee Seväselle, mutta Setänen tulee jollain tavalla sieltä vielä. Maalikin lähtee siinä paikoiltaan. Mutta hyvin rakennettu hyökkäys kotijoukkueelta. Ja nyt sitten Oskari Setänen liukuu hienosti kyllä tuon kiekon eteen. Matin palo löytää viivasta vielä Bärähin. Toisella puolella on omia. Sieltä lähtee Laakson laukaus. Hyvä blokki ja kiekko pois alueelta. Linus Anderssonilta. Hyvä peli siitä. Dastuu nopeasti alueelle. Löytää Anderssonin ja siellä on 2-1. Iso maali KK:lle ja se on Linus Andersson, joka tekee sen kauden 10. maali hänelle. Edellisessä pelissäkin 1+1. Tässä näin Dastuu ja Andersson kerkeää juuri pois tuolta hyökkäysalueelta. Tiukka paikka se oli, mutta ei se paitsi ollut. Ja siitä pääsee mies tälläämään kiekon ohi Rubinin. Maalin eteen kiekko. Sieltä lähtee laukaus ja sinne menee! Homma muuttuu 2-2. Ja tämä yleisö, nyt se saa sitä, mitä se haluaa. Ja sieltä tulee tasoitus ja se on Alexander Ruuttu, joka iskee tämän ottelun 2-2. Ja tätä maalia kyllä edelsi kova paine tuolla. Ja Ojan takainen ei pääse laukomaan, hyvin tulee siihen Turgeon. Menettää kuitenkin Ojatakaselle sitten kiekon. Ja nyt sitten kultakypärät McHosen Liedes taistelevat maalin takana. Kiekko pysyy sitkeästi vieraiden hallussa ja laukaus lähtee jälleen viivalta lähtee. Tällä kertaa se on Charles-Edouard Dastuu, joka iskee maalin. Se on kauden 4. maali hänelle ja 8 otteluun. Ei yhtään maalia, joten hänkin pistää sitten tuon maalittoman putkensa poikki.
Kolme maalia nähty tässä viimeisessä erässä. Niillä maaleilla nyt sitten KK 3-2 lukemin ja tällä hetkellä pisteessä kiinni. Nyt siellä linjatuomaritkin kaatuu. Liedes pelaa rauhassa kiekon eteenpäin. Ja tästä kun tulee ratkaisu, kyllä tulee. Liedes iskee ja Antonen saa tuohon syöttöpisteen. Ja 2-4 on lukemat. Ja näin joudutaan toteamaan kotiyleisön puolesta, että tämä homma on selvä. KK-kannattajat juhlii. Ja kotiyleisö se nousee täällä pystyyn ja lähtee saman tien ulko-ovia kohti. Pettymys on iso. Liedes se tekee nyt sen maalin. 8 ottelua ilman maalia ja kauden 12 maali hänelle.